Moi! Kiva, kun klikkasit mukaan tähän videoon. Syksy lähestyy ihan hirveitä vauhtia, niin ajattelin, että nyt on hyvä hetki palata heinäkuuhun ja mun 2 viikon kesälomaan. Tuohon 2 viikkoon mahtui yllättävän paljon reissaamista, vaikka ei missään kaukana käytykään. Heti ton loman alussa me vierailtiin mun ystävän luona Jyväskylässä ja otettiin samalla pieni irtiotto Kylpylähotellissa. Seuraavaksi tunnelmia siltä reissulta. No niin. Me otettiin täältä hotellista tämmönen lemmikkyhuone, että saatiin nuo rotat mukaan, niin tässä tuli mukana myös tämmösiä herkkuja. Koiran herkkuja, mutta sopii myös rotille. Sitten täällä oli myös tommonen koiran lelu ja sitten koiran kakkapusseja. Otetaan saako soidon auki. Testataan nyt näitä herkkuja. Like treats? Interested? Ota vaaramulus. It's bad? Oh no, it's not good. What about these ones? Mochi? Onko se liian terveellinen? No, it's not good. He took the bait. Missä on Noam? Kylpyläaikaa. No niin. Me piipahdettiin myös sukujuhlissa Pohjois-Pohjanmaalla. Mullekin tuli idea, että tuolla oli siellä oltiin vaan päiväseltään käymässä, että ehdittiin välillä olla kotonakin ennen meidän seuraavaa reissua, joka suuntautui Tukholmaan. Sielläkin nähtiin ystäviä, mutta kierreltiin päivällä myös ihan kahdestaan. Siirrytään siis seuraavaksi meidän Tukholman matkalle. Let's get out of here. Perfect. Yep. Are you sure this is in America? Is this an American size? Me ollaan menossa nyt tänne Kamlastaaniin, eli vanhaan kaupunkiin. Me ollaan kyllä molemmat käyty siellä joskus aiemmin. Parikin kertaa mulle. Maybe once or twice. Yeah. Once or twice. Mutta pitäähän se käydä katsomassa joka kerta. Saa ainakin kivoja kuvia, jos ei muuta. This old guy might have a wind switch. Newtown, America.
kasa taas. Mä otin itselleni päärydänmakusta, karamellinmakusta ja suklaanmakusta frozen jogurtti tai jääjogurtti, jos sille on joku suomenkielinen nimi. Ja sitten mitähän, tässä jotain nonpareille ja sitten vähän ananasta ja mansikoita. Mitäs sulla on? Mä otin vanilja ja karamelli. Joo. Ja joku suklaa topping. Joo. Ja joku nerds topping. Joo. Ehkä. Se on melkein sama kuin amerikkalainen froyo. Niin. Vähän parempi. Me tultiin etsimään semmoista geokätköä täältä. Jostain täältä on niinku moderni. Mikä se on? Modernin museo. Yeah, joo. Joo. Nyt. Ja leluja museo. Lelumuseo myös. Joku moderni museo. En tiedä, oliko se moderni taiteen museo vai joku. En mä tiedä. Joo. Luultavasti. Oskari. Ja tota, niin, Jordan halusi löytää tuon yhden geokätkön. Ja sit me varmaan mennään käymään hotellilla vähän aikaa ennen kuin tavataan meidän kaverit. Mä tarvitsen aina peli. Joo, pitää olla jotain pelattavaa. Ja me itse asiassa ollaan menossakin pelaamaan pakopeliä meidän kaveritten kanssa. Se oli hyvä idea. Niin. Iso yllätys. Tosi iso yllätys. Isä. Siellä, katsoppa sinne. Oho. Niin. Mikä sattumaa? Mikä sattumaa, että siellä oli? Mikä se on? Hämähäkki? Tarantula. En mä halua koskea tuohon. Tuus niin. En mä saa. Ota sä. Noniin. Me löydettiin se. Löydettiin se. Ei ole niin vaikee. Emme tarvitse nyt vinkkejä. Ei. Congratulations, you found it intentionally or not. Tämmönen karkki oli täällä, mutta emme syödä sitä, jätetä se sinne. There are only two rules. If you take something from the stash, you must leave something, but nothing illegal, and you must write about your visit in the logbook. Huh. Do we have a pen? No, I don't think so. So we won't be writing about it. Sorry. Mutta se on nyt tällä videolla, niin tämä video todistaa, että me löydettiin tämä geokätkö. Joo, meillä on kauhean hyviä geokätköilijöitä, kun meillä ei ole kynää, eikä me ikinä etsitä näitä. Tämä oli eka kerta ehkä 3 vuoteen. Anja. Anji juo. Anji syö. Quack, Anji juo. Anji syö. Loman loppupuolella reissattiin vielä kertaalleen, kun käytiin tapaamassa ystävää Porissa. Käveltiin Yyterin rannalla ja pelattiin minigolfia huonolla menestyksellä. Hyvä! Oh, you guys are perfect. Oh. Myös Kalliorannalla kävelemässä. Ja yövyttiin kankaan päässä Pore-altaassa nauttien. Jacuzzi time! Woo! Se olikin hyvä päätös kesälomalle.
Vai mitä, Nomi? Kiitos kun katsoitte. Moikka!